Kiitos, mun lauseista ei oo quotee. Ai ei vai, oikean elämän nöttiä. En yleensä ota kuin yhden ryypyn, mutta sen yhden jälkeen olen kuin uusi mies. Ja sen uuden miehen on pakko ottaa. Jeräpo. Herä yöllä lusikka peräaukossa ja imuri näyttää viehättävältä. Miks mä oon jumissa lumiukon perseessä? Kun on lusikalla annettu, ei voi imurilla vaatia. Kylläpäs imurin perästä tulee vienon nokkahuilun tuoksu. Maistuu ihan nokkahuululle, oikean elämän nöttiä. Mut se on ilkeetä, kun nenäkarvat rimmeri leikkaa kiinni tersilmään. Ja persereikä on poissa, ei ainakaan pelkoa et menis kuka vahingossa kakkoseen, jos persreikä putoo pois. Jo mäkin olin entisessä elämässä kukkapurkki. Voiko joku tulla työntää multa mun perseeseen ja istuttaa sinne tulppaanin? Eilen se kyllä kuulosti vielä ihan hyvältä idealta. Oikean elämän nöttiä. Järjestriimillä saattaa olla laksatiivisia vaikutuksia. Nyt on kyllä paskalle mentävä. Ei se persekä aina huonolta näytä. Tuo on kyllä näyttävä. Tuo taustahemmo sisääntulo. Ei mulla ainakaan mitään ääntä kuulunut, kun kalvo poksahti. Viimeisen päälle röverit rastattu. Hyvin on puikkoa sisään. Mulla hyvin on puikkoa sisään tungettu. Meillähän on täällä kellarissa mietelause-tauluna. Suu au ja niele. Spänkäispä joku mua yhtä lujaa kuin Jose näppäimistö. Mä sulle vedettävät vehkeet näytän. Oikean elämän nöttiä. Posliinin majava on outo konsepti. Ei muuta kuin lerssit poskee ja menoksi. Mentävä vaikka huuviksen lääkärin vastaanotolle, että edes joku huutais mun nimeä. Mun vehkeessä on vika. Oikean elämän nöttiä. Jos laittaa ananasrenkaan peniksen inimpärille, niin voiko sitä kutsua ananaslonkeroksi? Se on hyvä, että on unelmia. Miekin pitää miun saveria aina illalla. Saimaan saaressa pikkuinen jakkara. Nyt on bängeri. Kuuntele tätä kitaraa. Mulla on sävelvervorva, mut en muista mihin laitoin sen. Oikean elämän nöttiä. Hei, mä sain D-pisteitä. Jos Vispi voittaa kisan, tarkoitaako se, että se kisa menee